mutta en mä viittinyt sanoa, että mulla menee kaikki energia täällä pystyssä pysymiseen. Mitä se oli sun elämän suurin menetys? No joo, toistaiseksi se kyllä on sellainen on. Joo, mutta se on, siitä on aikaa jo. Nyt tullut 15 vuotta siitä. Mikä siinä on niin kuin jokapäiväisessä elämässä kauheinta? No en mä ajattele sitä niin kuin kauheuksien kautta kyllä millään tavalla. Että ei se... Mutta eikö se ole särkyjä ja tämmöisiä? On. Ne on sitten, se on sitten ihan omansa se särky- ja kipupolitiikka. Että se... Auttaako Koskis siihen? Kyllä se varmaan hetken auttaa, mutta sitten... Oletko kokeillut sitä? Olen toki. Että aika monesti. En liian monesti. Nyt on ihan vesillä. No mutta sehän tulee sen jälkeen, sä oot päässyt näyttelemään ja sulla on elämä jatkunut niin kuin kuitenkin samoissa. On. Siis jossakin vaiheessa tuossa muutamia vuosia takaperin, niin siinä oli sellainen pieni suvanto. Ehkä mä olin niin kuin jo käsitellyt tämän asian ja olin siihen sopeutunut. Ehkä oli jo, kun siitä oli mennyt jo vuosia, niin siinä vaiheessa mä mietin, että pitäisikö mun sitten pyristellä tästä näyttelemisestä eroon, mutta... No mitä se sitten tekisi? Ei siinä olisi ollut mitään järkeä. No ei, kyllähän se nyt jälkeenpäin on näin sanoa. Kyllä mä sen huomasin sitten itsekin, että ei mulla sitten mitään muuta oikein... Niin, se on sellainen... Sä teet nyt semmoista monologia, eikö niin? Joo. Mikä sen monologin sanoma on? Monologin sanoma on, että... Nimihän on, että näillä mennään. Että kyllähän se... No oikeastaan siinä on niinku, halu sillain niinku sanoa ääneen siellä lavalla jotakin semmoista, mitä ehkä moni muukin miettii, mutta ei kehtaa tai ei... No mikä sanoo joku juttu, joka on räikein siinä? No... Mä tiedän kyllä yhden, mutta kerro sä, mikä on räikein? No kyllä... Niin kuin, jokainen häpeää tai tuntee syyllisyyttä jostakin asioista. Mistä asiasta sä tunnet? No